irritating because people think I should feel some way. No more. Why? I'd say Prithi, I was living my life. But how horrible for these poor victims that had to suffer. Mm-hmm. And you can separate that. That's what Kyle was asking. Just lying. Tuosta löytyy sitten puutarihuonetta, jos haluat katsotaan. Tosiaan piti puutaroja. Ai tässäkin vähän katsotaan. Niin. Niitä pysytyy varmaan neljässä. Ei enää lopulta. Tervetuloa. Kiitos. Autetaan. Meillä on kaksi erilaista viinimenyitä. Mm-hmm. Vai pitäisi olla viinimenyitä? Niin joo, sopii oikein. Joo, sopii oikein. Mä pysytän ensimmäisessä rajoissa sille. Kirnupoja, kokkeli, viinimenyitä. Mä saan tuon. Tsekki pilssiä makumaailmalta ja tosi. Oli sen verran komea etiketti, niin vanhalle näytille on helvetin tulet palaa ja kaikki. Että ihan oikeasti kuulotti sitä maata joku hehtaarin verran, niin otti siitä sit kuvaan ja sitten Mikko mut kysyi, että minkälainen kuva te haluatte. Ympärillä. Siellä on vähän pahdettua savukylkeä rapeana. Sattua pinaattia ja täältä samettinen pinaattikeitto. Terriini. Siellä alla on vähän pikkelöityjä juureksia ja pipaarijuurimajoneesia. Tätä kanttarellin kerran siellä sisällä. Ja täällä on tehty semmoista lihasta tämmönen jauheliha. Keruinen kastike. Eli meidän leipomo-osasto valmistelee teidän jälkiruokia. Eikö tämä oikeasti nyt semmoinen on? Niin, just totta. Ei tota kyllä. Niin kuin tavallaan tulee. Aivan kyllä.
Tämä on mun lapsuuden. Toi kokoaminen. Mm. Aina maalailu näitä. Noin pikku. Voi tänne. No niin, niin. No niin. Mm-hmm.